nyt ruudussa näkyvä Janni Elonen kulmalla ja vasemmalta häntä vastaan saapuu sinihanskainen Damien Lulum. Ennakkoon ajatellen Lulum erittäin vahva pystyottelija, Jamba monipuolisempi vapaaottelijana, todennäköisesti ottelussa parempi kuin ranskalainen vastustajansa. Joo, kyllä mä luulen, että Jamba strategia on se, että tästä pystystä lähdetään sitten viemään alasvientejä tietenkin ja sitten matossa se voitto haetaan. Tämä on aika selkeä asetelma. Ja siinä Ranskan vastustaja haki jo terävää aloitetta, lyöntipotkukombinaatio, tunnustelevaa ottelua vielä tässä vaiheessa molemmilta. Joo, mutta kyllä näkee, että ranskalainen ihan sillä sujuvasti on tuossa ylhäällä ja rohkeasti lähtee kokeilemaan. Aika ilkeä tuommoinen takapotku pyörähdyksellä, mutta Jan otti sen ihan hallitusti vastaan. Ja näin, Janni Elonen kulmalla kahden jalan alasvienti. Aivan loistaa, pääsee suoraan sivuhallintaan, josta on helppo lähteä sitten ottelu jatkamaan ja polvipotku Jambalta. Jamban alasvienti oli tosi mallikasta, että siinä odotettiin vain oikeaa aikaa ja sitten se suoritettiin. Ja näin kehätuomari on keskeyttänyt ottelun ja näin voittaja ensimmäisessä erässä ajassa 1 minuutti 1 sekunti Janne Jamba Elonen Kulmalaa.